Tervetuloa Ramsin rantaan osoitteeseen Haapsalunkuja 6. Myynnissä on rivitalon päätyhuoneisto. 5 huonetta, 4 makuhuonetta, runsasti säilytystilaa. Nyt ollaan ensimmäisen kerroksen tiloissa, eli iso olohuone lasitetulla terassilla, mistä on pääsy myös pihalle. Keittiön puustellin. Siinä on iso jääkaappi, iso pakastin, isot ikkunat. Näkymät on sisäpihalle päin, etelään. Tänne mahtuu hyvin ruokaryhmä olohuonekeittiön tilaan että terassille. Terassilla on spottivalot. Lisäksi eteisessä on iso peilikaappi, saunaosasto, kotinhoitohuone, kylpyhuoneita on tässä asunnossa 2. Kiuas on harvian. Kotinhoitohuoneessa on myös ilmastointi lämmön talteenottolaite. Kotinhoitohuoneeseen mahtuu myös pyykkitorni. Lisäksi ensimmäisessä kerroksessa rappusten alla on erillinen varastovaatehuone. Mennään toisen kerrokseen. Toisessa kerroksessa on 4 makuhuonetta, 2 vaatehuonetta, 2 isoa parveketta ja kylpyhuone. Asunnossa lattiat on parkettia. Tässä päämakuhuone. Toinen makuhuone. 3. makuhuone. Ja 4. makuhuone. Lisäksi tilaava kylpyhuone. Seinät on pääosin huoneissa maalattuja. Ja 3 makuhuoneessa on kaapistot. 4. makuhuoneessa on vaatehuone. Tästä makuhuoneesta on kulku myös parvekkeelle ja myös päämakuhuoneesta pääsee samalle parvekkeelle. Parvekkeilla on myös spottivalot. Tämä asunto sijaitsee myös valinnaisella vuokratontilla ja voit halutessaan ostaa sen omaksi. Hinta on noin 169 000 €, mutta tarkempi hinta selviää, kun ilmoitat toivestasi ostaa tontti omaksi isännöitsijälle
kerran vuodessa ja silloin saat tarkemman laskelman siitä. Tämä on puisto, mikä on suojeltu ja sitten tontti rajoittuu siihen osittain. Tässä on autokatos, missä on mahdollisuus myös sähköautolataukseen. Autokatoksessa on myös spottivalot. Lisäksi talossa on myös vesiposti tämän asunnon osalta. Piha-alueen tarkka raja löytyy yhtiöjärjestyksen liitekartasta. Ja tästä vielä näkymiä terassista ja pihasta. Tervetuloa näytölle katsomaan omin silmin, miltä tämä ihana tilava perheasunto näyttää. Ja kokemaan myös Ramsinrannan merellisyyden. Ja tässä vielä tekninen tila. Lisäksi huoneistolla on myös taloyhtiön häkkivarasto, eli säilytystila on runsasti.